Jatketaan käymällä läpi esimerkkejä prosenttilaskennasta. Esimerkki. Taksimatkan hinta nousi heinäkuussa 2013 noin 2,8%. Mikä on aikaisemmin 65 € maksaneen taksimatkan uusi hinta? Ratkaisu. Lasketaan kuinka moninkertaiseksi alkuperäinen hinta on muuttunut. Eli 100% on tuo alkuperäinen hinta. Siihen on lisätty 2,8%, joka on tuo korotus, ja prosentteina saataisiin 102,8%. Eli tuo 102,8% olisi nyt tuo uusi hinta verrattuna tuohon alkuperäiseen hintaan. Eli uusi hinta on 1,028 kertainen verrattuna tuohon alkuperäiseen hintaan. Eli tuo 102,8% olisi desimaalilukuna 1,028. No, lasketaan 102,8% 65 €. Tämähän saataisiin laskemalla muuttamalla tuo 102,8% desimaaliluvuksi ja kertomalla se sillä perusarvolla, mistä halutaan selvittää tuosta 2,8%. Eli 1,028 kertaa 65 € ja se olisi 66,82 €. Annetaan vielä vastaus erikseen, eli uusi hinta olisi 66 € ja 82 senttiä. Kuinka paljon on P% luvusta A? Tämä saataisiin selvitettyä sillä tavalla, että tuo P% muutetaan aluksi desimaaliluvuksi. Esimerkiksi jos meillä olisi 13%, niin se olisi desimaalilukuna 0,13. Eli prosenttiluku jaettaisiin 100, niin saataisiin vastaava desimaaliluku. Ja tuo desimaaliluku pitäisi kertoa sitten sillä perusarvolla, mistä halutaan selvittää tuo haluttu prosenttimäärä. Eli tuo P jaettuna 100 on niin kutsuttu prosenttikerroin ja tuo A on niin kutsuttu perusarvo. Eli perusarvo on aina se luku, mistä halutaan laskea joku tietty prosenttiosuus. Esimerkki. Farkkujen alkuperäinen hinta on 85 €. Farkut ovat kesän alennusmyynnissä 30% alennuksessa. Mikä on farkkujen alennettu hinta? Tiedämme alkuperäisen hinnan, tiedämme alennusprosentin ja halutaan selvittää, mikä on alennettu hinta. Lähdetäänpä tätä ratkaisemaan. Eli 100%, joka on tuo alkuperäinen hinta, miinus 30%, joka olisi tuo alennuksen osuusprosentteina, jäljelle jää 70%, joka olisi se jäljelle jäävä osuus siitä alkuperäisestä prosenttiosuudesta. Eli halutaan selvittää 70% 85 € ja tämähän saataisiin laskemaan siten, että muutetaan tuo 70% desimaaliluvuksi. Ja tuohan saataisiin laskettua nyt, että 0,70 kertaa tuo perusarvo, joka oli 85 € ja siitä saataisiin 59,5 €. Annetaan vastaus vielä erikseen, että uusi hinta olisi 59 € 50 senttiä. Toinen tapa ratkaista tämän tyyppinen tehtävä olisi laskea aluksi, että kuinka paljon on 30% 85 €. Sen jälkeen vähentää tuo prosenttiosuutta vastaava euromäärä tuosta alkuperäisestä hinnasta.